Lentopallon naisten maajoukkue esiintyy jo kolmannen kerran peräkkäin EM-kisoissa. Sitä ennen Suomea ei nähty arvokisoissa peräti 30 vuoteen. Vierailimme Tampereella, jossa maajoukkue valmistautuu ensi viikolla Tallinnassa käynnistyvään turnaukseen uuden päävalmentajan alaisuudessa. Suomen naisten lentopallomaajoukkue varmisti viime syksynä paikkansa EM-kisoihin jo lähes rutiininomaisella varmuudella. Samalla päättyi Tapio Kangasniemen menestyksekäs ajanjakso joukkueen päävalmentajana. Tehdään tosissaan, mutta ei vakavissaan. Et kuitenkin täytyy pitää semmoinen rentous ja huumori, että nautitaan kuitenkin tästä ajasta, kun me saadaan olla täällä maajoukkueessa. Suomi on valmistautunut EM-turnaukseen uuden käskijän, sveitsiläisen Nicolas Buserin voimin. Buser on valmentanut edellisen 18 vuoden aikana Sveitsissä, Saksassa ja Yhdysvalloissa ennen saapumistaan Suomeen. Nico on tosi empaattinen ja haluaa luoda semmoista niin kuin tosi turvallista niin kuin ilmapiiriä ja tosi niin kuin avoin keskustelemaan ja haluaa, niin kuin, että on, niin kuin toimii kommunikointi valmentajapelaajien kesken. Pelaajien mielestä entisen ja nykyisen päävalmentajan pelifilosofiat muistuttavat toisiaan. Buser nimesi joukkueeseen kuitenkin peräti 5 arvokisojen ensikertalaista, joiden kautta haetaan lisää fyysisyyttä. Major focus point was to get a little bit more firepower on the team, so we were not just undersized and have to find different technical solutions to score, but we can also score more with our power. Suomi pyrkii nyt ensi kertaa alkulohkosta jatkoon, mutta Buserin mukaan se vaatii riskinottoa. I think if we play it safe, we're not going to win anything. If you want to win a volleyball game, you got to score points. Being able to go home and saying we really gave it our all. We left everything on the court. We gave our best. That's the minimum target. Ja kaikkensa Suomen pitää antaa, sillä kisojen D-alkulohkossa on kovia joukkueita. Ranska ja Hollanti ovat lohkon suosikit. Ja itse asiassa vain Viro on turnauksen rankingissä Suomen takana. Joukkue pelaa Tallinnassa 7 päivässä 5 ottelua ja avausvastustajana on ensi torstaina Slovakia. 4 parasta pääsee lohkosta jatkoon, joten Suomen pitäisi napata vähintään 2 voittoa. Se olisi historiallista, sillä Suomi ei ole koskaan päässyt kisoissa alkulohkovaihetta pidemmälle. Kaikki ottelut näkyvät TV2 ja Areenassa.